Yes, nyt me siis lähdettiin tuolta Kalasataman parkiin, että me ei kerätty olla kuin siis joku vajaa tunti siellä, nyt täällä siis sataa ihan älyttömästi. Joka meinaa sitä, että me ei voida ajaa, ja tän takia siis me ollaan menossa nyt tonne lähimpään Mäkkäriin, me mennään syömään siis nyt ja venätään, jos tää sade lakkaisi. Ja jos näyttää siltä, että sada ei lakkaa, niin sit me varmaan suunnataan johonkin skeittihalliin tai johonkin vastaavaan vaan. No niin, nyt me käytiin siis tossa syömässä ja chillailtiin tossa hetken aikaa, odotettiin, että tää sade lakkaisi, mutta ei. Täällä vieläkin sataa, täällä on ihan läpimärkää. Eli me ei voida mennä minnekään spoteille tai parkeille nytte, joten me nyt suunnataan tuohon läheiseen skeittihalliin, joka on siis pelastus oikeesti. Tää päivä olisi mennyt ihan hukkaan muuten. Anna strittin rip. Oh, kyllä. Oh shit. Anna strittin rip. No niin hei, jääpä näytä meille jotain. Mä teen tuplahilli tästä. Okei. Riittääks laitilla? Joo. Näis hyvä. Niin lähellä. MP tästä vai? Joo. Oli kyllä sick. Ja sick tuuletus. Onks tossa lunta? Mitä toi on? Vaahto. Ai vaahto. Se on lunta. Täällä on talvi nyt. Joo, pääkiimake. Aja siitä. Jees, kellohan on nyt siis jotain 8. Halli suljettiin valitettavasti. Me kerettiin siis olla tuolla joku 2,5 tuntia tai 3 tuntia.
Oli ihan älyttömän siistit sessarit tänään. Tuolla oli ihan älyttömän kuuma, vähän liian turhan kuuma. Mä ennäsin kuolla tonne varmaan 500 kertaa. Ja varmaan makekin. Näin mä päättelisin. Ja nyt meidän isoksi yllätykseksi me tultiin tänne ulos. Niin täällä sataa. Eikä täällä oikein viitti rullaa, tai no make rullaa, mut make on nyt make. Mut joo, tää jakso oli varmaankin tässä näin. Me lähdetään nyt kotiin päin. Mut ei kai meillä muuta. Nähdään ensi jaksossa. Moro!